Tänään me luetellaan Top 3 papukaijaa. Numero kolme on ykä. Ykä on pelastettu kodissa, jossa kukaan toinen papukaija ei pitänyt yrjöstä, vaan ne kiusas sitä. Ja mä ymmärrän sen aivan täysin ykä on täysi persereikä. Ykä kiusaa muita papukaijoja, kiljuu, tiputtaa tavaroita ja silppaa aivan kaiken mitä se saa käsiinsä, se muun muassa söi mun C-paperit. Ykä osaa myös olla välillä mukava, mutta yleensä ei. Moi ykä. Numero kaksi. Toto. Toto on mukava pieni poika, joka jaksaa olla mukava muille papukaijoille, vaikka ykä sitä usein kiusaakin. Toto on myös pelastuslapsi ja erinomainen papukaija, joka ei halua pahaa kärpäsellekään. Numero yksi on hökäle. Hökäle on ykän ja toton pieni lapsi, joka syntyi tässä en mä tiedä, jonkin aikaa sitten. Ja se on ihan yhtä kallu kuin vanhempansakin. Hökäle on myös hieman yksinkertainen, mutta se pitää antaa sille anteeksi, kun se on vasta ihan vauva.